No niin, terve Jari. Terve. Täällä ollaan Jarin kanssa tosiaan. Näyttäpäs Jari, mitä uusia vapoja nyt tullut myyttiin. Joo, Vankiarilla ollaan tässä Fotun kanssa taas ja delfiineitä tänä päivänä. Tää on semmonen, mitä me on tehnyt aika pitkään, tää modattu delfiini. Tää on isolle tasurille lohikalalle ja lätkää tällä on mukava uitella. Ja nyt uutuutena tähänkin on tullut tämä viehelleen. Rakenne tässä on semmoinen, että tämä vapaa-aihio on koko ongen mittainen. Se on porattu tuolta akselin läpi ja on tänne päähän asti. Ja sitten liimattu kiinni tuohon ja tämä kahva on vahvistettu hiilikuituputkella. Se putki näkyy tuolta. Eli tämä kahva on rakennettu vahva hiilikuituputke väli. Ja se ei haio. Ei haio mitään. Semmoinen on tämä. Ja tämä on 50 senttinen tämä vapaa. Se, että se on porattu tuolta läpi, niin se antaa tunnokkuutta. Että kun tänne kun nykäisee, niin se tärähtää eri tavalla täällä käessä. Se on sillä niin kuin pajavasaralla lyötä sormille. Kyllä. Se tullaan se tärppi. Kyllä. Ja aika tämmöisiä jäntäviä vapoja tykkään tehdä. Että tällä on tasuria mukava uite. Ja lohikalla. Itse on onkinut ja vaimo varsinkin tykkää, niin onkin Lapissa niin harria ja rautua näillä onkin. Joo. Ja sitten on nyt tälle kauhelle on uutuutena samalla tavalla tehty, porattu läpi tuonne ja vahvistettu tuo kahva hiilikuituputkella, niin 90 millinen. Tämä on hyvä vapaa tuonne syvempiin vessiin. Ei tarvi niin käsiharmana pyörittää, kun tässä on isompi ruuhu. Joo. Ja sitten on vielä yksi malli. Elikkä se on tämmönen käännetty delfiini. Tässä on otettu tää rulla irti ja rakennettu kahva tähän eteen. Ja myöskin tämä niin on... Saatko sitä kaloja? No, melkein nykässä. Tämä kahva on rakennettu myöskin silleen, että se on vahvistettu tuolla hiilikuituputkella tuosta. Ja viehenlenkki on tässä edessä. Ja tasurionkijat on ottaneet tämän. Tämä on mukava onki. Ja tässä on 90 malli, mutta minä tein myöskin 70. Tämän työnimi on käännetty delfiini ja tämä on modattu delfiini. Joo. Semmosia tällä kertaa. Ja niitä laitetaan tosiaan tuossa päivän mittaan, niin video kun on ulkona, niin ne löytyy sitten verkkokaapasta. Selvä. Ei muuta kuin näihin kuvia tulla. Joo.